Kuinka paljon te härittelette? Tai kuinka usein? Se riippuu ihan, että se on ihan henkilökohtaista joka ikiselle ryhmäläiselle, että riippuen kuinka monessa projektissa on mukana, niin sitten parhaimmassa tapauksessa kerran viikossa ja huonoimmassa tapauksessa on sitten joku 5 kertaa viikossa. No, mut pääasiat tulee treenattua. Teillä oli tosi magee biisi. Oliko teillä joku syy, miksi te valitsitte just tämän biisin? No, se oli semmoinen vähän aikuisempampi tyylinen biisi, että ehkä se oli sille meille sopivampi. Ja sitten tuossa saa tosi helposti semmoista hentoa ja voimakasta, niin se oli semmoinen hyvä valinta meille. Se kyllä välitty hyvin. Voisin vielä tästä tälleen pikaisesti kysyä, että onko mahdollista ehkä nähdä teet vielä tänä vuonna jossain muualla? Nyt pitää plugaa niitä meidän kaikkia somekanavia. No siis, joo. Meidät näkee tosiaan Instagramissa Replay Crew ja YouTubessa samalla nimellä. Ja sit toki nähdään sitten siellä finaalissa, jos sinne asti päästään. Että toivotaan parasta. Jees, toivotaan parasta. Hei, kiitos paljon teille haastattelusta ja toivottavasti tästä tulee hyviä tuloksia. Kiitos.